tosin tänään pelipäivä. Vähän erilainen valmistautuminen illan peliin. Oli vähän kävelyä ja juoksua tuossa aamulla. Ja nämä, ketkä ei tänään pelaamassa, niin on vähän jäällä tosiaan. Me hoidettiin sitten, ketkä on tänään kokoonpanossa, niin omalla tavalla se lämpö, että ollaan valmiin illan peliin. Sain vihdoin ja viimein peliluvan pelata tänään ja fiilikset on hyvät, että taas pääsee tosi toimii ja ei tarvitse tuo katsomon puolelle katsella näitä pelejä. Että tänään on tiedos itseltä ihan toivottavasti mukava peli illalle. Tätä on odotettu ja viidon päässä pelaamme. Joo, eli tänään Slavia Praha vastassa ja henkilökohtaisesti en kyllä hirveästi seurannut vastustajan, miten on pelannut ja ketä pelaa, mutta ei mitään, lähdetään pelaamaan meidän omaa peliä sinne ja sillä omalla pelillä me pärjätään hyvin ja varmaan tulee kova peli kaiken puolin, että on vähän tullut että ei hirveän hyvä jää ole, niin kuin ei nyt ole täälläkään ollut, mutta eipä sitten tarvi jäätä syyttää, että painetaan menee vaan.